No purista pulu te polo ganda, ti jala kani kukki kukkutti. Ievan äiti se tyttö se vahti, vaan kyllä hän Ieva se julkka. Sillä ei meitä silloin kiellot haittaa, kun löö tanssimme laijasta laitaa. Sani lippu tukka, tappu täppi, tikkut hiljalleen. Ievan suu oli vehnäisellä, koimme se tonne toivotti. Vie oli märkänä joutaisella ja viulu se vonku ja voivotti. Ei tänne paikoo merkys haittaa, sillä kun laskoo laijasta laitaa. Sani lipput, tapput, tappu täppi, tipput hiljalleen. Paragraph number 157. Burmese. Thaisa has nominated cat number 141, pretty short hair. And also Marina has nominated pretty short hair, cat number 143. Helipati hillaa, helipati hillaa, helipati helipati jali tuli jallaa. Tili tali tallaa, tuli tuli jallaa, helipati helipati helipampaa. Rimpati rillaa, riparami rullaa, rumpati rumpati ripirampu. Jampa rinkka, rimpati raparan, suppan dupirlan tillandu. Jampa stillaa, nipu dupu dullaa, dumpari dumpar littan stullaan. Dipitami rullaa, rimpati rukkan, ripitäks tukkan tillandu. Jatsati saa, vanillaan stillaa, vanillaan tullaan. Olga has voted for cat number 157. Tomarina has voted for cat number 143. Ja Kaisa on äänestänyt Arpaisen äänellä. Voitte missä tänään on kissa numerolla 157. Terveenä riesettu korjolluus ja määttinen murjuus makkoomassa. Ei tätä paikoo hellyys, haittako appa ja hukkii laijasta laitaa. Salini lipput, sopput, tappu, täppi, tipput hiljalleen. Sen minä sanoin, jota purra pitää, ei mua niin voi nielasta. Suot mä nää ite vaikka lännestä, ittävä minä en luomu mielestä. Sillä ei tätä paikoo kainous haittaa, sillä kun tanssii laijasta laitaan. Salini lipput, tappu, täppi, tipput hiljalleen. Thank you.